johdu välttämättä näistä Velarin pisteistä, jotka ovat todella korkeat. He saivat nimittäin 19 tasan, nousivat 37-45, eli 20 päähän pronssimitaleista. Niitä ei nyt tule, mutta tuo tunnelman nousu, se johtuu ennen kaikkea siitä, että vuoroon tulee kilpailun viimeisenä joukkueena ylivoimainen ykkönen alkukilpailussa, silloin huippupisteet 19.30, Kampuksen Koonto Jyväskylästä, seura jota Tuulikin omalla aktiiviurallaan edusti. Ja minkälaisen ohjelman Tuuli me nyt näemme? Todella upean, nimittäin tämä ohjelma edustaa lajin sääntöjä parhaimmillaan. Nyt siis ratkeaa joukkuevoimistelun historiallinen ensimmäinen maailmanmestaruus. Kampuksen Koonnolla on ohjelmassaan teemana tai Anulle on aikoinaan tehnyt silloin rytmisen kilpavoimistelun aikoina niin ohjelmia Mal Kalve, joka valmentaa Viron joukkuetta. Näin Kampuksen Koonto, kilpailun viimeinen suorittaja, erinomainen esitys myös loppukilpailussa, alkukilpailussa huimat pisteet 19.30. Ja siinä Anu Mattilan johdolla joukkue varmasti voi olla tyytyväinen suoritukseensa. Joukkueessa voimistelivat Johanna Kaija, Päivi Kivari, Terhi Kujala-Leinonen, Iia Kurko, Saara Luuppala, Katja Pönttö ja valmentaja, koreografi Anu Mattila siinä etualalla. Näin on joukkuevoimistelun ensimmäiset maailmanmestaruuskilpailut saatu viimeisiä pisteitä vaille valmiiksi. Ja hymyssä suin täällä on koko 2000 yleisö kilpailua seurannut ja syystäkin. Hieno laji, kaunista katseltavaa. Ennen kaikkea huippu-urheilua mitä suuremmissa määrin. Tässä ohjelmassa näkyy todella hienosti tämä lajin dynamiikan vaihtelut, eli välillä on voimakasta ja välillä sitten hieman vähemmällä voimalla tehdään liikettä ja sitten näin todella yhtäaikaista. Se on tämän joukkueen ehdoton valtti, että tässä koko joukkue tekee todella hyvin yhteen ja liikkeet ovat samanlaisia ja vaikka musiikki on todella vaikea, sitä ei pysty niin sanotusti laskemaan, jakamaan iskuiksi ja se on vaatinut paljon harjoittelua alleen tämä yhdenaikaisuus. Näin 100-vuotinen naisvoimistelu, yli 100-vuotinen naisvoimistelu ottaa jälleen yhden
askeleen eteenpäin. Ensimmäiset maailmanmestaruuskilpailut joukkuevoimistelussa siis aivan hetken kuluttua päätöksessä. Mutta vielä on tuomaripaneelilla tiukka tehtävä. Mutta vielä ennen pisteitä odotellessa käydään kuulemassa joukkueen tunnelmat. Anu Mattila, eilisen alkukilpailun jälkeen pohdit, että pientä hiottavaa vielä tälle päivälle jäi. Miten ohjelma tänään sujui? Musta tuntuu, että se oli aika mahtava se tunne meillä siinä ja siitä tuli se lataus ja tuntuma, että oltiin niinku yhtä. Ja uskon, että ainakin tällä tunnepuolella päästiin monta askelta eteenpäin. Päivi Kivari, vaikuttiko se sitten valmistautumiseen ja latautumiseen, että kyseessä oli todellakin lajin ensimmäinen MM-kisa? No totta kai se vaikutti, että MM-kisa on aina suuri kisa ja siihen valmistaudutaan niin kuin viimeisen päälle. Me ollaan oltu valmiita ja me ollaan vaan odotettu, että me päästään nauttimaan tonne lavalle. Anu Mattila, sinä olet myös tehnyt koreografiaa tämän lintuteeman. Mistä se teema sai alkunsa? Teema sai alkunsa linnusta. Pidän tämmöisestä liikekielenä lintumaisista liikkeistä ja siitä sitten puvun kautta oikeasti niin kuin vakuutuin siitä, että nyt tehdään lintuja ja sitten lähdettiin tekemään. Ja sieltä kun katsotaan pisteitä, niin ykköseksi menitte, eli onneksi olkoon maailmanmestaruudesta. Siinä kelpaa tuulettaa ja kyllä valmentaja tiesi, mistä on kysymys, tulkitsi oikein tuon joukkueen suorituksen.